Nyt on laseissa Amaronea. Tää on semmonen, mitä tyypillisesti musta sellaiset niin kun keski-ikäistyvät miehet haluu tilata ravintoloissa, koska tässä on jotain semmoista tosi niin kun erikoista ja miehekästä, koska nyt pitää saada Amaronea. Mä en oo ihan nyt vielä perillä, että mistä on kyse. Kerropa. Kyllähän Amarone on yksi Italian viinimaailman legendaarisista viineistä, jos näin voi sanoa. Tämä on vanha valmistusmenetelmä, mitä tässä käytetään, ja se tarkoittaa sitä, että nämä rypäleet kuivuu sen jälkeen, kun ne on korjattu sieltä tarhalta. Jos se sadonkorjuu tapahtuu lokakuussa suunnilleen, niin sitten seuraavan vuoden tammi-helmikuussa nämä vasta oikeastaan puristetaan ja laitetaan käymään viineiksi. Tarkoittaa sitä, että se viini on paljon tiiviimpi ja siinä löytyy semmoisia tiettyjä tiivistyneitä aromeja ja semmoisia täyteläisyyden elementtejä sitten tässä viinissä. Onko se sen takia vähän arvokkaampaa, että se siitä häviistä nestetä, että sinne tarvii enemmän sitä rypäleitä? Joo, osittain siitä. Tässä on paljon kalliimpi valmistusmenetelmä. Niin. Ja sitten tietysti siitä rypäleistä tulee niin kuin vähemmän tavaraa, joo, koska niistä haihtuu noin 40% kosteudesta. Paljon tämä muuten maksaa? Se on siinä 35€. Ja se on semmoinen aika normaali hyvän Amaronen hinta. Niin just. Löytyy kalliimpia, löytyy edullisempiakin, mutta tämä on just hyvä semmoinen keskihinta. Just näin. Ja tämä tuottaja Masi on semmoinen perheyritys, joka on tehnyt jo, taitaa olla kuudes sukupolvi, tekee viinejä sillä alueella. Amaronhan on syntynyt, kuiva Amarone siis, se on kuiva viini, niin on syntynyt 1950-luvulla vasta. Mutta siellähän on tehty, tämä on jo roomalaisten aikaan tehty tällä metodilla. Okay. Siellä päin, Palpolicellassa, siellä Veronan ympäristöllä viinejä. No milloin sä joisit Amarone? Tämän tyylinen 35 euroa. 35 euroa. Kynnys. Amarone on mulle se jouluaaton viini. Okay. Silloin kun kaikki on syöty ja juotu ja kaikki muut on nukahtanut, niin silloin mä otan esiin paljon juustoa. Ja kaksi pulloa Amaronea. Kaksi pulloa Amaronea, kyllä. Ja sit mä nautin siitä, koska sit on saanut kaikki niin kuin homma plakkariin, niin sanot, koira on viety ulos ja näin. Sekin nukkuu. Just ja sitten mä nautin Amaronesta. Mutta on yllättävän monipuolinen ruokaviini, mutta monet sanoo, että se on vaikea. Mutta tämän tyylinen, joka on vähän niin kuin, voi sanoa kuivempi tyyliltään, tässä löytyy sitä niin sanottua makeuden illuusiota, tämä on hyvin monipuolinen ruokaviini. Mä oon juonut juuri tätä Amaronea tämmöisen itämaisen ruokassa. Joo, joo. Se sopii erittäin hyvin. Mutta monet mieltää se riista- ja juustoviiniksi. Tämä on semmoinen outo, että tämä maistuu makealta vähän. Mm-hmm. Vaikka tämä ei ole makeat. Tässä löytyy semmoinen piirre, mikä Amaronessa pitää olla, että tässä on tämä niin sanottu makeuden illuusio ja myöskin tämä kuiva jälkimaku. Tämä on kuitenkin kuiva viini. Tämä on taikaviini. Ehdottomasti.